Joo, nyt on maailmanvallatus. Mitä te otatte? Kahvia? Paljon maksaa? Sai ilmoitteessa, kun on bändin manageri, ei kun soittaa kaveri. Saaks mäki? Saaks mäki kahvi? Siis ei kun mä vaan sellaista soitin, kun mä oon tässä ihan just aloittamassa keikkaa tässä H2Ö:n, tai mikä tää Lippakiskalla. Et jos saisit ollut jossain täällä lähestyllä, niin sit saisit voit tulla katsoa. Joo. No mut hei. Ei, tässä on vaan tämmönen mä oon aloittamassa soittamista. Joo, jes, hyvä. Noniin, moi. Niin, hyvää päivää. Iltapäivä. Olen siis Hulda Huima ja kiitos Lippakioskin ihmisille, että pyysivät tänne. Me ollaan siis tulossa tänne, tai olemme julkaisseet sellaisen C-kasetin kuin Hulda Huima ja Mustat kalsarit. ja sitten tänään on tuolla Bar Kukassa illalla ollaan sitten bändin kanssa hitaiden sekuntien kanssa. Hulda Huima ja hitaat sekunnit. Niin on keikka, niin kannattaa tulla sinnekin. Mä otan videoon. Jet Toki oikein piiloutunut. Ehkä mä teen tämmösen leivon puolella. Nyt mä Juuso kuvaan taas. Niin mitä mä nyt sit kuvaan? Mä oon käskenyt kuvaamaan, kun mä huomasin, että sä et oikein huolehdit velvollisuudesta. Ai joo. Nyt me saavutaan Tampereelle. Ajetaan just Fidan ohi. Ja Mattohallin, Nissenin, Ärkioskin, Subween, Tokmannin. Ja kohta... ja vasemmalla on muuten Aamurusko. Nyt käännymmekin siitä just kulmalta näin. Tammelan tori jää tänne oikealle puolelle vähän taakse. Mennään vielä vähän eteenpäin. Mennäänkö me nyt sitten sinne Keltaselle tavalla? Esimerkiksi minä tehdään haastatteluita. Mitä? Nyt tänne kadulle kyselemään, että jotain. Mitä mä kysyn sitten? Mä ainakaan kysyin, että tunnetko Hulda Huima. Niin, siitä ei varmaan saa hirveästi vastauksia. Että mitä kuuluu. Mut eikö se ois sittenkin... Tossahan se keltainen talo nyt sitten onkin. Nyt kato, tämän mä kuvasin. Hyvä. Saavumme keltaiselle talolle, jossa kummittelee. Muistatko Jari ne kummitustarinat? Ei. Kun ne puhu? No ei. Vaikka ajat on toinen talo. Varmaan joo. Asuintalo. Sykkäinen Jeesus. Taikkorussa olisi. Saavuimme keltaiselle talolle. Tää nyt just tää sama hippihomma. Jotain siitä. Joo, just se. Tessillä liikussa. Oota. Vielä, sun pitää nyt kunnolla sitä tuulta